Iisalmen osuuspankki sijaitsee keskellä Iisalmen kaupunkia Savonkadun ja Louhenkadun risteyksessä. Tällä paikalla Iisalmen osuuspankki on toiminut jo yli 6 vuotta. Iisalmen osuuspankki on keskittänyt kaikki palvelunsa tähän samaan taloon, ja tässä samassa talossa toimii yrityspalvelut, yksityishenkilöiden palvelut ja nyt myöskin OP Kiinteistökeskuksen palvelut. Iisalmen osuuspankissa on asiakkaana yli 12 000 henkilöä ja talletuksia meillä on yli 400 miljoonaa markkaa. Toisella tasanteella hoituvat kaikki yksityishenkilöiden ja maanviljelijöiden laina-asiat. Siellä voi hoitaa myöskin rahan sijoittamisasiat ja tietysti tilien avaaminen hoituu tällä tasanteella erinomaisesti. Yrityspalvelupuolella meillä hoidetaan yritysten maksuliikeasiat ja siellä hoidetaan tietysti kaikki rahoitusneuvottelut ja jos rahan sijoittamisesta on kysymys, niin myöskin rahan sijoittamiseen liittyvät asiat. Yrityspuolella meillä on myöskin kassa, josta voi nostaa rahaa. Osuuspankki on jäsentensä omistama ja hallitsema rahalaitos. Iisalmen osuuspankissa on jäseninä jo yli 5000 iisalmelaista. Toimitalomme on nykyisin keskitetty kaikki OP-palvelut. Myöskin kiinteistökeskuksen palvelut on sijoitettu tähän taloon. Eli voitte hoitaa täällä kaikki asuntojen ostoon ja myyntiin liittyvät asiat. Voitte hoitaa myöskin isännöintiasiat ja tilitoimistoasiat. Tässä talossa olevien palveluiden lisäksi teillä on mahdollisuus hoitaa normaali rahannostonne pankkiautomaateista, joita meillä on kaupungissa 4. Kankaalla, Mehevässä, Ekassa ja sitten tässä pääkonttorilla. Eli Iisalmen osuuspankki on täydellinen palvelupankki. Tervetuloa Iisalmen osuuspankkiin.